No niin, jatketaan taas Assassin's Creed 3 ja nyt on laatu parantunut. Joo, ollaan New Yorkiin päästy. Mä sain uuden monitorin, ok. Joo, mä otan hevosen tästä. Same as yours. Peace. No niin. A land in which all might live side by side, free and equal. My father was an assassin. Quite good at his job too, as I understand it. But I hope to have children someday. It's hard to live in two worlds at the same time. So, I chose to live in one. I still contribute as I can. That's why we're here now. Totta. Joo. Uusi monitori on tullut, iso, semmoinen on 28-tuumainen. Se on oikeesti yllättävän iso. Ja pystyn kuvaamaan isompilaatuisia videoita nytten. Jää! Yeah. Tämmönen on New York. Eikä ole häppänä. What foolishness is this? He has been running a counterfeiting ring in the city. Locate the source of his operation, and we can have him arrested. You cannot harm the commander if he is in prison. Not exactly, but I have an idea where we can begin the search. Ok. Eli etsimme Thomas Higgeitä. Se on meidän seuraava templari, joka meidän pitää tappaa. Hei, mitäs? Älä nyt. Mitä mä tein muka? Miksi se keltainen? Mitäs pitkä matka sinne vielä on? I wonder. Ok. Tail the counterfeiter. Selvä. Ei, mitäs sitä nyt tälle meni? Noni. Easy enough. Tehty tämmönen kunnon reitti just mulle. Mistä se kuulutaan? What? Oh god. Oh. MLG. Mitä se nyt taas? Apua. Ok. Ei. Älä tuu tänne. Fuck. Mitäs se noin kävi? Miksi se tuli? Miksi se alkoi seuraa mua? Ja miksi se kääntyi heti sen jälkeen, kun se oli liikkunut vähän sen? Makes no sense. Mä menen nyt tässä maassa, vaan paljon helpompaa. Täällä on näitä ihmisjoukkoja, joiden piiloma. Eikö se käänny tässä alussa? Muistaakseni. Onis. Oh. Venataan tässä. Miks se? Menepä se nyt oudosti. Noni. Ollaan tässä vähän aika... Eiku, hetkinen, eikö se ollutkaan. Ollaan tässä. Well. Katsotaan, kääntyykö se heti. Ok, nyt se ei kääntynyt. What the hell? Hmm.
Mitäs nyt? Ah! Miksi se löi sitä? Ah, miksi se löi sitä takas? Ok. Minne mun nyt pitäis mennä? Ah! Ok, käy tääkin. Ei mun ei pitänyt tehdä, mutta... Samanpa tuo. Wow, aika MLG-pako. Noni. Vihdoin. Tää on ollut niin outo varjostaminen, varjostamistehtävä, että... Mä en edes oo sata varmaan, miksi mun pitäis varjostaa tätä. Nyt se kääntyy. Mä sanoin. Kallit! Eikö se mukaan näe mua? He's a blind one, isn't he? Tää shortcutti tästä. Ok. Mene alas! Alas! Mene toi huomaa. Ok, tää on hyvä piilopaikka. Oh my god. Miksi se nyt huomaa? Et huomaa mitä? Et huomaa yhtään mitä? Ei huomannutkaan. Oli lähellä. Noniin. Tässä pitäisi olla joku semmonen reitti, mitä voi mennä, mutta joka puolella on vartijoita. Ihan joka puolella. Fucking kids. Kuuntelen nyt niitä. Oh my fucking god. Mulla on kyllä peliä niin kovalla, mä en tiedä miksi ne on mennyt. Samapa tuo. Mikähän se oikein tekee? Ok. Hetkinen, tuleeks ne tänne? Hohoho, ne ei huomannu mua. Tai sitten, en mä tii. Wow. Tää on kyllä tosi pitkä varjostus, holy shit. Ollaan mennyt kohta koko New Yorkki. Ei nyt sentään. Okei. Mene. Äkkiä. Äkkiä. Mene. Oh god. Oh, yes. Oh god, that is trouble. Oh god. Oh shit, se oli lähellä.
Mä melkein... Miten mä... Oh my god. On niin lähellä, läheltä piti tilanteita kyllä. No kyllä niin lähellä pitää eavesdropata. Ones who ended all this talk of revolution. They'll set us up like kings. Vähän on ranga. Just hard luck lads trying to survive. Mene! Mene! Miten tää on? Miten mä oon oikeesti vielä, miten mä en oo feilannut tätä vielä oikeesti? Missä mun pitäis niinku mennä? Pitäisikö mun mennä niiden takana vaan koko ajan? Tää on niin outo. Jos mun menee noita vartijoitakin vaan patrollaan. Sitten mun pitäis melkein lähteä juokseen, mut sitten kuulee, mut... Oh god. Et sä huomannut mitä? Miten sä huomas mut? Miten mun tossakin pitäis mennä? Eikö mun ollut tuolla katolla koko ajan? What the fuck? Okay. Mä menen tonne katolle. Tai tänne ylemmäs pysy. Koko ajan. Eikö ne nyt edes puhu mitään? Joo, kato, mä voin olla näin ylhäällä. Come on. Boss wants everyone back at the shop. Says we strike tonight. They worried about their business with the guards. Oh my fucking god, oksa tosissas. Oksa nyt oikeesti tosissas. Näitä vartioita on joka puolella. Ootas nyt mä teen kompromissi. Jos mä muistan. Ai jaa, mulla ei nuolia. No mä sitten voi. Ai eiks mä ollu koko ajan mukaan tossa? Ei! Miks se sen kimppuun meni? Mä en ymmärrä tätä tehtävää. Vaikein tehtävä tähän mennessä on ollut kyllä. Tässä on oikeesti joku reitti, mutta tää on niin pieni tää alue, missä pitää eavesdropata. Ja nyt se mukaan huomas, mutta joo. No niin. Mun pitää kerätä sinne eavesdrop-alueelle, mutta jos mä alan juokseen, niin ne huomaa mut. Okay. Hän tuli, mikä toi sun kieppi tossa heti alussa? No niin, mä vaan pysyn koko ajan tässä alueella, kun ne yhdet ei patrollaa kanssa mua ees. No niin. Boss wants everyone back at the shop. Says we strike tonight. They worried about that business with the guards. I'm telling you it's nothing. I've had a spot of trouble since I slipped away. Of course I'm taking care to keep the distance. I can't believe we're really gonna do this. We'll be heroes. The ones who ended all this talk of revolution. They'll set us up like kings. Jos mä otan riot. Joo, no niin. Tätä ne ei sitten huomaa. Eikö ne käänty kertaakaan nyt? Okay. Menkää nyt pois, lapset. Tää nyt vaan sanoo, että ne ei käänny kertaakaan. Eipä tietenkään. Nyt ne kääntyy. Kääntykää. Missä mun tossakin pitäisi olla? Ja nyt ne menee tänne.
niin, vihdoin päästi asia. Chase Hickey. Oh god. Optional objective. Mitä mä teen? Noi. Okei. Okay. Siinä oli yksi tehtävä, mulla meni siinä 17 minuuttia. Joo, full synkro. Joo, mä lopetan tämän jakson tähän. Jätetään ensi jaksossa tätä vankila-hommelia. Joo. Katsotaan sitä jaksaa nousta tästä, niin voidaan lopettaa. Noin, eli jatketaan tästä ensi jaksossa. Moikka!